Me ollaan Juurella ravintolassa Seinäjoen hienon torin laidalla. 7-vuotinen historia meillä on takana tällä ravintolalla. Hyvää ruokaa valmistettuna meidän lähialueen tuottajien hienoista raaka-aineista. Toivottavasti se meidän tinkimätön niin kuin intohimo tähän ruokaan ja juoman yhdistämiseen, niin se näkyy asiakkaille asti. Eli meillä kokit näkyy paljon täällä salissa ja osaa myös asiakaspalvelun. Se on tosi tärkeä. Se on ensinnäkin hieno kunnia saada tuollainen tunnustus, että olemme eteläpohjalainen makuelämys. Myös terveiset pitää välittää meidän työkavereille, jotka meidän kanssa niin tätä arkea niin tekee. Nämä on niitä meidän arjen pieniä juhlia. Näistä me nautitaan. Jokainen asiakas, joka meille tulee, niin on lämpimästi tervetullut.